Saatana. Mennään mökille. Tää Sampostakin kuva. Miikka sekoilee. Saatana. Mitä sä teet? Ikluuksa siinä rakennat? Kyllä. Ottaa se talhat asti taas. Ja tohon kiinni. Ole siellä matkaa. Vie. Tuo ylämäki vaan loppuu. Loppuuko se tuohon? Ton nypin jälkeen? No ei. Siitä se Joo, vähän saa niinku Saa vähän tasaisemmalle vauhtia. ja... Niin. Tai jo pieni niinku tulee vähän alaspäin ja... Sit taas ylös. Sitten mennään taas vielä kerran alas ylös, sitten ollaan perillä. Ralli tulee, Primer tulee siellä. Hei, pysy siinä urassa nyt, saatana. Perässä sitten jo. Perskeles! Vittu! Saatana! Vittu mä en vittu! Mitä? Saatana! Joo, tää on tällainen. Tuo on videokuva. Siistiä. Voidaan kattoo se. Vittu! Meni jo vaihtosukat jos tässä heessä. Saatana se homo olisi tullut työntää perkele. Tänään vauhtii. Ei se mä saattaa. Vielä kerran. Ei se tuu sit. Ui vittu, kun jäs.